Taloyhtiöiden, kulkuväylien ja parkkialueiden tulisi olla turvallisia alueita, joihin asiattomilla ei ole pääsyä. Ja tämän eteen olemmekin tehneet Sikutekillä töitä jo vuosia. Viimeisen 20 vuoden ajan olemme toimineet italialaisen ovi- ja porttiautomatiikkaa valmistavan Nisen valtuutettuna maahantuojana. Turvallisuutta ja sujuvuutta olemme lisänneet tuotteillamme niin taloyhtiöissä ja yrityskiinteistöissä kuin tehtaissa ja satamissa. Rinnallamme on valtava määrä yhteistyökumppaneita, joiden avulla pystymme auttamaan asiakkaitamme koko Suomen alueella. Vuosien varrella asiantuntijuudestamme on kehittynyt olennainen osa palveluamme ja tästä saammekin asiakkailtamme kiitosta. Sikutek, edistyksellistä ovi- ja porttiautomatiikkaa.